tuommoinen löytyi käytettynä. Täällä on peruutuskamera ja kepsi. Semmonen. Katsotaanpa, menneekö ne nämä muutososat siihen. Toivotaan. Se on kyllä nyt melko johtohässä. Tämä menee soittimeen. Sitten tästä nyt liiti nämä. Näitten pitäisi mennä vissiin autoon. Sitten tässä on tämä. En tiedä mikä tämä on. Tää on vissiin ratti nappeille. Siinä on kameralle. Sitten tuossakin on joku antennijohto. Joo, nämähän lähteekö täältä vaan tällä sivusta päin. Näissä on tämmöset. Sittenhän meidän pitää saada tämä irti. Nuilla kiinni. Tää vilkku. Siellähän on tuommoiset liittimet. Otaanpa ne kaikki irti. Vaiheessa voisi ottaa kyllä autoakuunkin irti ja laata vaikka sen tuossa. Joo. Täällähän on akku. Näyttäisi olevan 10 millisellä. Nämä on kyllä samanlainen tää soiti. Niin otetaan vaan tuo rauta tuosta ja laitetaan tuohon ja näin. Joo, eli meidän pitäisi saada nämä toimimaan. Ja tässähän on tämä liitetty ACV-muunnin. Joissain stereoissa on suoraa tämmönen, mikä laitetaan vaan sinne taakse. Mutta tässä ei oo. Eli nämä johothan on täältä yhdistetty. Niin tämä ruskia menee tuonne, mutta me käytetään nyt näitä. Tässä on 3 johtoa. Käy 1, käy 2 ja sitten tuo maa. Tämä tuli tuossa muunnisarjan mukana. Ja täällä radiossa on, tuossa on pakkikamera, jarru. Tuossa on käy 1, maa ja käy 2. Eli näihin laitetaan nuo kiinni. Sitten se pitäisi opettaa tämä boksi vissiin painamalla näitä pohjassa. Aina niin se tallentaa ne ja sitten laitetaan sitä radiosta loput. Mutta joo. Katsotaanpa menneekö ne nyt nämä kiinnikkeet ja kaikki muu tuonne. Nämä meni tänne.
Joo. Tämä tänne. Nui. Sitten tässä on tämmönen pää. Vähän menee tähän. Nui. Tuo. Nämä 3. Joo, ne olisi nyt yhdistelty. Johot on kiinni. Pistetäänpä tämä tähän hetkeksi. Wheel key. Short, eli nyt mä ainoan plussaa. Se. Long click. Jaha, mitä me sillä tehdään? Olisiko vaikka puhelin? Laitetaan puhelin. Ok. Sitten miinusta pohjassa. Joo. Save. Se on siinä. Niin toimii ääni, entä modem, koti ja navigaattori koko ajan pitkä. Se on toi. Nyt vaan kasataan koko vehe. Niin on, meidän pitää vetää nuo vahvistimet ja tämmöset. Niin. No niin. Mullahan tuli tässä ongelma. Joo, tuo pitää laittaa päälle, kun täällä on pakkasta niin paljon, -17 pihalla, niin tää vähän lämmittää. Mutta joo. Eli mulla on semmonen ongelma. Tämähän ei pidä nyt ollenkaan radiokanavia muistissa, kun tämä sammuttaa. Eli katsotaanpa nuo johot tuolta. Minäpäs puran tuolla. Keltaisessa ja ei ole virtaa. Nyt laitetaan tuon punaiseen. Punainen. Nyt on punaisessa johossa ja mustassa. Sinne tulee jatkuva virta, eli ne on väärinpäin. Vaihdetaan noiden paikkaa. Eli punainen, täällä on tämmönen pikku tinksi ja sitten tuolla keltainen tuolla ja tuolta. Ollaan tämmöllä terävällä auki. Keltainen. Punainen laitetaan sinne keltaisen tilalle. Tuota. Se tarttuu sinne. Keltainen. Nyt pitäisi olla. Nyt se olisi ollut sen aikaa pois, kun laittoi nuo kassaan. Katsotaan. Miten käy? Muistaako se sen kanavan? Sehän muistaa sen. Nyt se toimii. No nyt me saadaan tänne päivämäärä ja aika.
plus 2 jostain. Helsinki plus 2, joo. Se on kello 16.54. No niin. Joo, eli puhelut ja kaikki toimii hyvin. Radio. Kaikki toimii. Sitten kun tarvii just niinku radio, vaikka täältä painaa, se jää radio päälle. Mutta jos menee tästä radioja takaisin, sitten voidaan kuunnella vaikka, jos mä painan tuosta, niin se tulee täältä puhelimesta musiikki. Mutta en tiedä, voinko mä samalla nyt. Siellä on joku playlist Spotifysta. No näköjään. Vähän pätkyttää. Joo. Sittenhän täällä oli, niin jos mennään YouTubeen. Tuosta vähän Dooria. Mutta joo, sillain. Joo, pikkusen se on niinku hittaan puoleinen aina välillä, mutta kyllä se hyvin toimii. Mutta joo. Sittenhän tuossa on tuo vahvistimen asetus ja peruutuskamera, tämmöset. Mä voin neistä laittaa vielä erillisiä videoja. Kyllä tämä näin toimii. Kyllä se parempi onko se alkuperäinen auksijoholla aina jotain koittaa vääntää, mutta näin tämä on hyvä. Ja muistikin saatiin pellaan, niin everything is good.